Antoni Empulaari, morjesta. Moro moro. Ylemmän keskisarjan SM-ottelu maaliskuussa. Kyllä. Vastaan on tulossa Nikita Nystedt Kotkasta. Joo. Millä fiiliksellä lähdetään? Ihan hyvin fiiliksi, niin ei siinä ollaan treenattu ja treenataan vielä lisää. Tässä on vielä aikaa matsiin. Ei sen kummempaa. En mä nyt oikein osaa sanoa millä fiiliksi joku loppujen lopuksi. Siihen on vielä aikaa ja tässä on muutakin elämää olemassa. Et kyllä tässä treenataan kovaa, sen verran voi sanoa. Ja siis onhan tässä vielä töitä ja muuta perhe-elämää, että kaikenlaista tähän vielä mahtuu, niin ei kai siinä. Odotellaan matsia. Millä asenteella sit itse otteluun? Mitä siinä odotettavissa? Onko mitään veikkausta, miten matsi lähtee käyntiin ja miten se etenee? Mä odotan, että Nikita lähtee haastamaan ihan huolella. Tän enempää mä en nyt sano, mitä mä odotan, koska mun pitää tehdä taktiikoita, tekniikoita sitä varten. Niin ei kai siinä, että odotan, että Nikita lähtee haastamaan, mutta uskon, että ei jaksa kaikkea 10 erää otella, niin let's see. Ja Nikita on tullut tunnetuksi tässä uran alussa kovasta lyönnistä ja sit on paljon hehkutettu. Pelottaako? No kai sitten nyt kun on vähän kattonut, miten se lyö tuolla jengi, että ei kai siinä, kyllä se lyö ihan kovaa. En mä nyt sano, että pelota, ei niinku pelota, kun mä oon ihan täysin luottavainen mun väestöihin ja suojaukseen. Ja tässä on vähän kaikenlaista harjoiteltu, niin ekana pitää osua. Siinä on se juttu, että siihen kuka ei liiku paljon, niin on helppo osua. Ja kuka ei liikuta yläkroppaa paljon. Ei kai siinä. Sä oot myös lyönyt kavereita pötkölleen nyt tässä viime otteluissa. Siellä on vähän kintaat vaihtunut ja myös sit harjoittelu rupeaa tuottaa tulosta. No joo. Et kyllä Nikita saa sit maistaa vähän niin kuin munkin nyrkkiä siinä, että totee siinä, että hän ei ole ainut, joka lyö kovaa. Puhuttiin tuossa aikaisemmin eräissä juhlissa, että teillä on ruvennut Asikaisen kanssa toimimaan tämä harjoitteluyhteistyö nyt hyvin, että olette hitsautunut niinku yhteen. Joo. Se ottaa aikansa sekin. Se ottaa aikansa sekin, niin kuin me silloin puhuttiin, että loppujen lopuksi, miten nämä myös maailman huiput, niin nehän välillä vaihtelee valmentajia, niin kyllä kestää se 2-3 ottelua ennen kuin ne vähän niin kuin alkaa klikkaa niiden kanssa. Niin tässä nyt mä sanoisin, että Amenin kanssa myös, että me ollaan alettu vasta nyt pikkuhiljaa tajumaan, no nyt, ei vasta nyt pikkuhiljaa tajumaan, mutta silleen, että nyt meillä on niin kuin hitsautunut ihan täysin meidän yhteistyö. Mä ymmärrän Aminia ja Amin ymmärtää mua ja niin edelleen. Että niin kuin tiedämme, mitä haluamme toisiltamme valmentajana ja valmennettavana. No tässä on aikaa nyt reilu 2 kuukautta. Mitä se pitää sisältään tolleen ympäripyöreästi? Siellä on lenkkiä ja sparria ja mitä muuta. Lenkkis. Monta reeniä on viikossa?